Hei, Minkkitie 14A Metsälässä. Hello, today's the 8th of April 2022. We have Metsä on tie, Skogsdalsvägen 14-6A here in Korso, Vanda, Helsinki, Helsingfors region, Uusimaa, Nyland, Finland. We have been to the staircase, been here before, and now we are in the staircase A. Yeah. Eli tosiaan 14B kuvattiin aiemmin jo tälläkin kanavalla, mutta nyt saadaan sitten tämä A-porras. Joo. This was finished in 2001, as we know. Joo. Se on sitten peitetty vähän hassusti näitä, kun sä olet kutosesta lähtenyt sitten se peite pois vai? Joo, erroria tulee. Välillä tässä on, jaa, it's error point, jaa. Yeah. The number is 14261. Capacity is 8 versus 600 grams. It will be expected next year, 2023. Ja vuodelta 2001. Sarjanumero 1426-1. Mm-hmm. Neljän kerroksen hissi ja kosketusnäppäimet. Joo. Ihan sama kuin Smartis 99 ja 2000. Niitäkin, tai se on sama kuin ne. Joo. Mm-hmm. Close the door. Is the single logo by a door rail? Kahdeksan henkilöä tai 630 kilogrammaa. Mm-hmm. Tuttu painoraja. Mm. Hyvin semmoinen standard. Kyllä. Yksi aja lisää. Joo. Sä voit painaa nelosta. Nelosta. Mä painan viimeksi. Kyllä. Ja sit me painan ykköstä, kun mennään alas. Ja koneen hälytys, no. Tossa noin. Connection alarm is there, you can see it. Sitä on tämmöset ohjeetkin vielä tässä näin. Mm-hmm. Hissi on varustettu hipaisupainikkeen. Yhkäise paljailla sormella painikkeen pintään, jolloin kerrasosoittaja ilmestyy vastaanotetun kutsun tunnusnumero. Ne on. Se on myös käännetty ruotsiksi ja englanniksi monesti. Ja täysin sama teksti siinä, jota. Täältä yksi huono juttu on se, että tää kuilu on ulkopuolinen, mutta ei ole niinku lasihissi näkyvä. Voisi voinut sen niin rakentaa tänne. Jep, olisi ollut kiva näkymä sitten. I just said that, in Finnish I said that this one is, there's only one bad thing here, which is that the shaft is an outer shaft without windows. But they could have built it as a scenic one because it's an outer shaft to the outside. So. Same in the staircase being. But these doors, I really like them. I love this wine red color. It's very much 2001 style. Tää on hienosti 2001. Kyllä. Tykkään tästä viinipunaisesta. Joo, samasta. Tää on mukava tää väritys täällä. On ihan kodikas. That's it. Siinäpä se. Hei hei.